Heippa ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kuvaillaan tässä vähän ohimennen semmoista Q&A-videota. Eli ootte laittanut kysymyksiä täällä tubessa ja instassa ja me vastaillaan tässä päivän mittaan niihin. Mulla on etätyöpäivä ja Melvin on kotona, koska sillä on ihan tosi paha yskä ja Tiia on sitten hänen kanssa tässä kotona. Me ollaan yritetty vähän vuorotella sitä, että jos meillä on flunssaa tai muuta, niin sitten vähän vuorotellen toinen on pois töistä, niin nyt oli sitten Tiian vuoro jäädä kotiin ja minä tässä teen hommia. Mutta eiköhän mennä kohta ekaan kysymykseen, niin pääsette kuulemaan vähän vastaukseni. Nyt on lounasaika ja minä tuossa vähän fiksasin itseä. Minä olen siis käyttänyt luomiväriä varmaan 3 viikkoa, kun mulla on luomivärin poistusaine loppu. Mulla on nyt testissä yksi. Se on tämmönen Art Deco-merkkinen, tämmönen pikkupurnukka. Tällainen. Niin tätä nyt tosiaan testaan, että pitääkö tää, mutta siis niin ärsyttävää laittaa luomiväriä, jos ei oo pitävää primeria. Mulla ainakin rasvattuu sen verran luomet, että se on sitten vaan semmosena muutamana viiruna tuolla luomella, niin ei oo tullut paljon meikkailtua. Ensimmäinen kysymys, johon vastataan, kuuluu näin, että teettekö itsellenne muistoksi tubemaisia kotivideoita, joissa lapsen kasvot näkyvät? Ja vastaus tähän on, että ei tehdä. Mutta koska minä haluan säilyttää just ne videomateriaalit ilman mitään kasvojen peittelyjä, niin minä olen alkanut keräämään muistikortteja yhteen kasaan. Ja niillä muistikorteilla minä olen jättänyt vaan niitä videoklippejä, joissa Melvin on mukana. Niin ehkä pitäisi jossakin vaiheessa alkaa tekemään niistä jotakin semmoista koontia. Mutta en ole vielä saanut sitä aikaiseksi. Mutta olen kyllä siis miettinyt just että haluaisin ne videot sellaisenaan, missä näkyy Melvinin kasvot, niin johonkin talteen, mutta ne on tällä hetkellä muistikorteilla. Että en ole raskinut poistaa siis niitä klippejä Melvinistä, mutta ei ole tosiaan mihinkään koottunakaan niin sanotusti. Seuraava tauko. Mulla siis meinaa ääni lähteä edelleen. Mulla oli sunnuntaina, tai tässä sanotaan, että viimeisen 5 päivän sisään niin semmonen, että mulla ei mennyt tulla ääntä ollenkaan. Ja mitä korkeamman äänen me yritin tehdä, niin sitä enemmän se ääni vaan katosi. Että nyt kun puhuu, niin se alkaa sieltä taas katoaan. Mutta minä voisin ottaa tähän kohtaan seuraavan kysymyksen. Vastaisin tähän, että mitä säilössä olleille lahjasukusoluille kävi. Ja siis tää onkin aivan omanlainen tarina. Nimittäin me tehtiin semmonen päätös, että me ei niitä käytetä. Ja sitten me irtisanottiin se säilytyssopimus, tai luultiin irtisanovamme, kunnes sitten tuli lasku siitä, että tarvii sen maksun sille uudelle kaudelle. Ja nyt me ollaan tämän tahon kanssa, missä nämä on säilössä, niin käyty erinäisiä puhelinkeskusteluja ja he yrittää selvittää, että onko sitä nyt sitten irtisanottu oikein ja ajoissa. Ja me odotellaan sieltä vastausta. Eli tässä on 2 vaihtoehtoa. Joko meillä on ne solut vielä olemassa ja me maksetaan toi uusi maksu. Tai sitten ne on heitetty jo kuuseen. Ja me ei siis nyt tiedetä. Ja tää aina päättyy niin, että me otetaan yhteyttä tähän tahoon, missä ne on. He sanoo, että he selvittää ja he palaa asiaan. Ja koskaan ei kukaan palaa asiaan. Niin tässä nyt odotellaan. Vastaus kysymykseen on, että emme tiedä mitä niille on käynyt. Mutta tarkoitus olisi niistä soluista luopua. Ja me ei voida niitä kellekään antaa, koska ne on meidän henkilötunnuksella ja ne on tavallaan meidän omistuksessa ja näin. Niin, jos ne voi antaa tutkimuskäyttöön, niin totta kai. Jos ei, niin sitten bygones meni rahat hukkaan ja ne jää käyttämättä. Mutta kyllä me ollaan, tai siis meillä on varmistunut se päätös, että me emme yritä perheenlisäystä enää. Tää ratkaisu ja tää 1 lapsen perhe on meille just täydellinen ja meillä on niin ihana lapsi, että siis en tiedä, kaikista varmaan tuntuu oma lapsi siltä, mutta se on jotenkin niin spessu itselle, että. Ja toki siinä on se kysymys sitten, että Melvinille sisaruksia, mutta meillä on niin paljon tässä lähellä jo ja tulossa samanikäisiä pikkusia, että minä uskon, että me pystytään sillä tavalla kompensoimaan sitä, että meillä on kuitenkin läheinen perhe ja paljon lapsia ja
näin, niin ei tule semmoista tunnetta, että olisi yksin. Mutta tää on ehkä semmonen asia, mihin ei hirveästi kaipaa kritiikkiä, koska tiedän, että tää jakaa ihan täysin ihmisiä kahteen. Toiset on sitä mieltä, että pitäisi tehdä lapsille sisarus, ja toiset sitten ehkä suhtautuu neutraalimmin, niin tää on semmonen, mistä ei ole hirveästi puhuttu. Koska ei ehkä tunnu siltä, että kaipaisi välttämättä niitä kommentteja, että Melvin tarvii sisaruksen, että se tässä elämässä pärjää tai sen elämä ei ole yhtä rikasta. Me ollaan siitä niinku eri mieltä. Niin. Näin. Moi että. Mie tulin tähän kahvipaussille Melvin täällä omassa huoneessa leikkiin ja yksi kysymys olikin, nyt tarkistan, miten se oli muotoiltu. Mikä on sun lemppari tekeminen Melvinin kanssa? Ja pakko myöntää, että lempparitekemisiä on niinku tosi paljon. Siis sille, että mä tykkään tähän Melvinin kanssa hirveästi kaikkia asioita. Mutta tällä hetkellä meillä on ollut junaratajutut ja Lego-jutut. Sellaisia, mistä on tai mitä on tykätty yhdessä tehdä. Minusta on ihanaa, kun se alkaa niinku hoksaan. Varsinkin tuo junarata, niin se oikeasti ajelee niillä junilla sitä ympäri ja näin. Niin se on ihan tosi kiva. Yksi, mitä minä rakastan tehdä, mutta me ollaan päästy tekemään tosi vähän, kun on ollut paljon flunssaa ja näin, niin on uiminen. Minusta on ihana käyttää Melvinia uimahallissa, vaikka minä inhoan uimahalleja yli kaiken. Hiistäviä ne yleiset suihkut ja näin. En ole koskaan tykännyt. Mutta siis Melvinin takia kestän sen tilanteen. Ja siis tykkään siitä jotenkin ihan tosi paljon. Minusta on niin huippua nähdä, kun se on jotenkin aivan fiiliksissä siitä veestä ja näin, niin se voisi olla ehkä semmonen yksi lempparijuttu kanssa. Seuraava kysymys tästä tien päältä. Tää menee näin, että oletteko nauttinut elämästä siellä pohjoisessa? Niin minä voin aloittaa, Tiia voi tuossa pohtia vieressä, että mitä se vastaa. Olen nauttinut elämästä pohjoisessa, mutta se ei oikeastaan johdu siitä, että ollaan niinku pohjoisessa fyysisesti, vaan enemmän siitä, että ketä täällä on. Minä tykkäsin niinku etelästä sillä lailla muuten asua, mutta vaakakupissa painaa nämä ihmiset, ketä täällä on, niin enemmän. Ja kyllä minä silleen tykkään tuosta talvesta enemmän täällä, kun se alkaa aikaisemmin ja toki se menee sitten pitemmälle myöskin kevät. Meidän just sanoa, että ei lopu koskaan. Ei lopu koskaan, se alkaa aikaisemmin eikä lopu koskaan. Mutta meidän molempien perheet on niinku sen 600 kilometriä tyyliin lähempänä nyt, niin. Joo, vastaan, että olen nauttinut elämästä pohjoisessa. Varmaan paljon noita samoja hyviä puolia, mitä sä sanoit äsken. Ja on nauttinut siitä, että on ihmiset lähempänä. Hurjasti paljon enemmän me ollaan nähty niinkö sukulaisia kuin monen vuoteen. Ja nyt kun on tullut työt tutuksi ja Melvinin päivähoitohommat pyörii, niin kyllä mä niinku oon pääsääntöisesti viihtynyt. Ja on mukavia harrastuksia itselläkin täällä, mitä ei etelässä sitten ollut. On päässyt kuoroon ja tanssimaan ja semmosia juttuja. Niin. Ja kivoja harrastuksia. Nyt mulla on täällä myöskin ystäviä ja sukulaisia, kenen kanssa niissä käydään. Että olisi varmaan ollut etelässäkin, mutta en saanut koskaan aikaiseksi. Melvin, mitä siellä luuletko? Meiltä kysytään mamman kanssa, että millainen joululahjapolitiikka teillä on Melvinin kanssa? Niin mitä Melvin luulee? Saatkohan siihen joululahjoja? Äiti. No varmasti saat joululahjoja, mutta minä luulen, että meidän lahjapolitiikka on se, että ostetaan tarpeeseen, koska Melvin ei vielä sillä lailla käsitä sen lahjamäärän päälle mitään. Että jotenkin meillä on alusta asti ollut semmoinen olo, että me haluttaisiin välttää sitä 50 paketin rumpaa. Ja sitten kuitenkin, kun saapii perheeltä yleensä jotakin paketteja, niin
sitten ei osteta niin ihan överisti. Mä oon ite ollut semmonen lapsena, että mä tykään ihan sikaan, niin että on paljon paketteja. Meillä on myös semmonen joululahjapolitiikka, että pukki voi tuoda paketit, mutta me haluan, että Melvin oppii kiittämään niitä, keneltä paketit tulee. Että voisiko tää ajatella jotenkin, että osa tulee pukilta ja osa on joidenkin ostamia lahjoja. Että niin, että miten sitten sovitaan ne lahjat, mitä ostetaan. Niin tärkeää olisi kuitenkin kiittää niitä, keltä lahjan on saanut. Mutta jos kaikki lahjat on joulupukilta, niin sitten ei voi kiitellä. Ja vaikka molemmat valita yksi lahja, mikä hankitaan ja muiltakin tulee sitten niitä lahjoja niin paljon kuitenkin. Ei ole se lahjat se meidän joulu, tai ainakaan minun, sulla se on aika pittiin, mutta Niin, mä olin just pääsemässä siihen tuossa aikaisemmin, että mä oon itse ollut, Melvin ei, niitä ei laiteta suuhun. Semmonen itse ollut lapsena, että mä oon tykännyt, että on vaan hirveästi paketteja. Mä oon ollut jopa pettynyt, jos ei ole paljon paketteja. Ja mie en toivoisi sitä Melvinin kohdalle. Että en sano, että minun kohdalla olisi tehty mitään väärää, mutta vaan se, että mulla on itsellä ollut kauhean ressi, että minä saan paljon paketteja. Niin minusta se oli vähän raskasta. minun piti tulla kamera eteen, kun kuulemaan hassua, kun huutelee vai tuolta takaa. Seuraava kysymys on, että miten aiotte juhlia joulua? Siinäpä kysymys. En tiedä. Meillä on, niin kuin viime vuonna sanottiin kaikille, että tulkaa meille jouluksi, niin me voidaan sitten tulla ensi jouluna teille. Sille, että voidaanko jäädä kotiin. No ei joulun pyhinä, siis totta kai käydään varmasti perheiden tykönä, mutta vähän kyllä mietityttää se jouluaatto, että Joo, ei olla kenellekään nyt vielä luvattu aattoa, koska se on semmonen, jotenkin se oli niin ihana kuitenkin olla kotona ja tehdä niitä omia perinteitä täällä. Tule rakas tänne. Mut en tiedä. Oi vau, näytä äitille, missä siellä on ovi. Vautsi! Miten hieno. Onko se kanala? On kanala. Siellä on oikein ovi ja kaikki. Onko se ovi vai ikkuna? Ikkuna. Onko se ikkuna? Tainnut Jasun kanssa tuon tehdä, kun nui hieno. Mitä siellä on sisällä? Kiki. Näytäpä, äiti kattoo. Kiki. Mikä täällä on sisällä? Kiki. Tiikeri! Kiki. Vautsi! Ai se ei ollutkaan kanala, kun sehän oli tiikerin koti. Miten hieno! Tiia lähti tuossa käymään tanssissa ja me jäätiin Melvinin kanssa kahdestaan kotiin. Ja hän saa tässä katsoa vähän aikaa ryhmähauta ennen kuin aletaan iltapalahommiin. Ja minä otan täältä seuraavan kysymyksen. Ja tää kysymys oli aivan ihana. Tää oli siis, että mikä on parasta Melvinissä. Melvinissä on satoja ihania ja hyviä asioita. Ja tää on jotenkin yllättänyt ihan totaalisesti kuitenkin rakaseläisyyssormia. Minä olen yllättynyt, kun mä mietin itseäni persoonana, niin siitä, että kuinka hyvin minä viihyn lapsen kanssa, kun se on oma. Mä siis tykkään sillä lailla lapsista, mutta mä olin ehkä ajatellut joskus, että mä en välttämättä itselle lapsia, niin nyt sitten kun on, niin huomaakin, että tää on aivan ihanaa. Totta kai on omat haasteet niin kuin siinä vanhemmuudessa ja näin, mutta siis tää on kuitenkin semmonen tosi positiivinen kokemus. Ja mä oon sanonut kaikille, ketkä on miettinyt, että miten sitä jaksaa sitten valvoa ja näin, että siinä tehtävässä niin sanotusti kasvaa koko ajan, että sä kasvat sen lapsen mukana itse ja se sopeudut siihen tilanteeseen ja se on eri asia, jos jollekin ystävälle vie Melvin hoitoon, niin on vaikka rankka 2 tuntia, niin kun se tulee yhtäkkiä. Ja se on tuommoista satunnaista, mutta sitten kun sä itse kasvat sen lapsen kanssa ja elät sitä sen kehitystä ja niitä kuuluisia vaiheita ja näin, niin sit siihen jotenkin koko ajan sopeutuu. Ja se ei tunnu niin raskaalta kuin mitä voisi luulla, että se on. Se ei ole sillä tavalla raskasta, mitä minä ehkä itse luulin silloin ennen kuin mulla oli lapsi. Jos minä sanoisin yhden semmoisen ihanan asian Melvinissä, niin minä ehkä sanoisin semmoisen, että se on aina iloinen. Se aina hymyilee. Ja se on, minä uskon, että semmoinen Tiialta peritty
juttu, semmonen mistä mä tykkään ihan tosi paljon. Sitten me nappaan vielä toisen kysymyksen ennen kuin me lähdetään Melvinin kanssa jatkaan hommia. Ja se voisi olla tää, että millainen vuorokausirytmi Melvinillä on tällä hetkellä, monelta yöunille ja monelta herää. Ja tällä hetkellä rytmi menee sillä tavalla, että Melvin menee nukkumaan 8 ja puoli 9 välillä. Ja hän herää kaikkea 5 ja 7 välillä. Riippuu täysin niin kuin päiväunista. Meillä on nyt tässä semmonen pieni kokeilu menossa, että jos Melvin nukkuu päiväunet noin 1,5 tuntia, niin että vaikuttaako se näihin yöuniin. Ja toistaiseksi näyttää siltä, että jos Melvin nukkuu sen 1,5 tuntia, niin hän nukkuu aamulla vähän pidempään. Ja taas sitten, jos Melvin nukkuu sen 2 tuntia tai 2,5 tuntia päikkäreitä, niin sitten hän herää silloin 5 ja 6 välillä jotain. Niin täytyy vähän tässä sumplia ja suunnitella, että mitä tehdään. Se tuntuu pahalta lyhentää niitä päiväunia, kun se joutuu herättämään. Sitä kun on joutunut päiväkodissakin pyytämään, että he herättää viimeistään 2, niin se on ehkä vähän semmonen, että ei jotenkin tuntuu, varsinkin kun on ollut aina huonosti nukkuva lapsi, niin sitten ei haluta vielä herättää kaiken lisäksi, kun se kerrankin nukkuu. Mutta se aamu 5 herääminen on aika raskasta, kun siitä on pitkä pätkä siihen, että hän pääsee itse päikkäreille. Ja sitten tulee tää, että pitääkö syödä aamupala 2 kertaa, kun päiväkodissa sen saapii 8 ja puoli 9 välillä. Niin hän ei pärjää siitä 5 sinne asti. Ja siinä tulee niin monta juttua sitten mukaan, että jos se herää niin aikaisin. Niin nyt sitten testaillaan tosiaan tätä, että ollaan lyhennetty vähän sitä päiväunta. Ja katsotaan, että miten se lähtee vaikuttaa tähän hommaan. Mutta varmaan ennen kuin keretään tulla johonkin lopputulemaan, niin tulee joku uusi vaihe, mikä... Hei Melvin, ei hertan päälle. Ei hertan päälle, kulta. Tulee joku uusi vaihe, mikä sössää tämän koko homman, että sinänsä en ota paljon. Hei rakas. Sä oot niin söpö. Otappa siitä lusikallinen maistapa. Minä voisin napata tähän kohtaan yhden kysymyksen. Ja otetaan täältä sellainen kuin... Ootteko kiinnostuneet sateenkaariperheleireistä? Ja miksi ei? Minä en ole ajatellut ehkä asiaa, mutta siis... Kyllä minua kiinnostaisi mennä noihin sateenkaariperhetapaamisiin täällä Oulussakin. Paikan päälle nyt ei toistaiseksi ole sopinut vaan ajat. Mutta kiinnostaa ehdottomasti. Niin en näkisi, että tuommoinen leiri olisi mitenkään ihan mahdoton ajatus. Minä en oikein ehkä ole tutustunut niihin, että mitä niillä niin käy tehdään. Että onko ne jotakin, että lähdetään jonnekin toiselle paikkakunnalle tai mennään. Mutta niin kuin sanon alustava kyllä, että kiinnostaa. Mutta en tosiaan oikein tiedä, että mitä kaikkea siihen sisältyy. Niin en sillä lailla osaa varmaksi sanoa. Hienosti syöt itse. Hyvää puuro. Ei oo kiitti vielä, kun me vasta aloitettiin. Mutta joo, jatkan autan Melvinia syömään, että saadaan toi puuro syötyä ja palaan sitten kysymyksiin. Täältä kuuluu, että äiti leikkimään, äiti leikkimään. Hän kutsui paikalle ja aletaan tässä pikku leikkimomentti vielä tälle iltaa. Millä me aletaan leikkimään? Legoilla. No kiva. Nyt mä aletaan leikkiä. Äitikin leikkii mielellään. Tiia on tullut lattaritanssikurssilta kotiin. Siellä on ollut sijainen. Niin minä nyt sanoin, että oot, minä hain kameran. Se näyttää best moves, mitä sillä tunnilla tuli. Mistä näyttää? Minusta niin tää näyttää enemmältäkin rivitanssilta. Musta tuntuukin siltä kyllä. Mä otan tähän loppuun vielä pari kysymystä. Ja ne oli itse asiassa tuolta YouTuben puolelta. Ja tämmönen ihana kommentti, joku kysyi, että mistä me ostan minun vaatteet, että mulla on kiva tyyli. Niin kiitos. Se ei aina itsestä niin tunnu siltä, että olisi niin kauan kivoja vaatteita, mutta mä ostan aika paljon Zalandosta vaatteita. Tai aika paljon ja paljon. Mä en osta hirveän paljon vaatteita, mutta silloin kun ostan, niin just Zalando on sellainen paikka.
Ja sitten yksi suomalainen brändi, mistä tykkään, on Uhana Design. Jonkun verran on Uhanan vaatteita ja Adidaksen vaatteita. Adidaksen vaatteista tykkään. Mutta joskus vaan sattunutkin, mulla on tää paita, mikä on päällä, niin sain tämän äidiltä. Mutta tää oli... Niin ja siis hei, yksi merkki. Marimekko on kans semmonen, josta oon tykännyt. Nyt ehkä en oo pitkään aikaa ostanut Marimekon vaatteita, mutta ne on kuitenkin semmosia, mistä oon tykännyt viime vuosina. Niin se kans sellainen brändi. Sitten tuli ihanan paljon kysymyksiä Melvinin päivän jutuista. Ja kun me luin noita kysymyksiä läpi, niin mulla tuli mieleen, että voisi ehkä tehdä semmosen Melliksen päivä-videon, mistä sitten tulisi tavallaan sen tekemisen kautta vastattua noihin kysymyksiin. Voisi ehkä yhden poimia täältä. Melvinin musiikkimausta kysytään. Tykkääkö Melvin musiikista? Niin joo, Melvin tykkää musiikista, mutta toistaiseksi on eniten vain jammailu kyllä ihan lastenlauluja. Että yksi suosikki on tämmönen bussilaulu, mitä hän tykkää lauleskella ja leikkiä. Ja nyt on Ihaha on kans semmonen suosikki. Ja semmosia suomalaisia lastenlauluja hän tykkää kuunnella. Tuossa ehkä ne lempparit. Alkaa olla vähän semmonen niinku rähjääntynyt olo tälle päivälle. Kello on sen verran paljon. Mehän piti Tiian kanssa lähteä käymään tuossa ulkoporeen altaassa, mutta täällä alkoi aivan yhtäkkiä satamaan kaatamalla vettä, niin eipä nyt sitten lähetäkään. Mutta otetaan varmaan vähän klökiä tuossa ja sitten palaudutaan tästä päivästä. Ja Tiialla oli hartiat jumissa, niin lupasin sitä vähän tuossa hieroa. Mutta hei, kiitos kaikille kysymyksistä, mitä tuli. Ihan ei kaikkia keretty tähän ottaa nyt mukaan. Ensi kerralla taas sitten eri kysymyksiä. Ja me ollaan itse asiassa tällä viikolla pitkästä aikaa viikonloppu kotona, mikä on sekin ihan hauskaa, vaikka tässä on ollut kiva reissatakin, niin täytyy katsoa, että mitä kivaa sitä täällä sitten keksis. Me laitan kameran pois, lähden pesulle ja iltahommiin. Ootan sitä klökiä nimittäin oikeasti tosi paljon. Kauden eka on aina paras. Sitten tästä Q&A:sta, niin tilailepa vaikka kanavaa, niin näet jatkossakin sitten meitsin videot.